Tervehdys, rakas kanavani seuraaja. Tervetuloa vinyyliä ohjelman pariin. Tämä on ensimmäinen osa. Minkä takia vinyyli aiheesta juuri omalle videolle? koska musta tuntuu, että jos niistä paasaa liikaa, ne niin ei sovi meidän normaaliin proggikseen, vaan jos näistä riittää enemmän asiaa, niin ehkä ne on hyvä erottaa sitten omaksi ohjelmakseen. Näiden pätkien tarkoitus on vaan lähinnä ehkä kertoa juttuja siitä, mitä mä oon ostanut vinyylejä viime aikoina lisää koko elmiini, mutta koska tämä on niin sanottu pilottijakso, niin pitää varmaan perustella tässäkin vähän näitä, että minkä takia vinyyliä, minkä takia nyt. Okei. Vinyyli luonnollisesti on ollut kolme kertaa mun elämässä mulle lähellä sydäntä. Silloin kun alaasteella kasetit alkoi olemaan jotenkin liian ankeita, niin löysi vinyylit ensimmäistä kertaa. Silloin tuli paljon käytyä ja viettyä aikaa Mannerheimin tiellä sijainneessa Mega Epes nimisessä isossa levykaupassa. Sieltä pystyi ostamaan toki kaikkea musiikkiin liittyvää videokaseteista, kasetteihin ja vinyyleihin ja CD-levyihin asti. Ja ikuisesti on jäänyt mieleen nämä suosikkilehdessä olleet ilmoitukset, että niin LP-levy 42 markkaa. Ja sitä musiikkia tuli etittyä silloin lapsena juuri tätä kautta, että käytiin levykaupassa plaraamassa vinyylilevyjä. Ensin totta kai se oma suosikkibändi, katsottiin minkälaisia levyjä ne on tehnyt. Mä muistan aina, että miten mulle niin kun, mä luulin, oletin aina, että joku bändi on uusi, kun mä löysin sen. Ja just että ne niin meni sitten Aerosmithin hyllyä, niin siellähän oli Aerosmith-levyjä vaikka kuinka paljon, ja niitä riitti. Ja mä muistan myös sen, että niin mä halusin hirveästi jotain Aerosmith-kamaa lisää hyllyyn, koska Aerosmithin Pump oli silloin 80-luvun lopulla kova juttu. Ja valitsin sitten synttäläksi jonkun Aerosmith-scrapbook nimisen videon. Ja mä olin hirveän pettynyt, koska se sisäsikin. Aerosmithin aiempaa live-tuotantoa, eikä ollenkaan niitä hittibiisejä, joita mä siltä bändiltä tiesin. Joka tapauksessa mega-epeksessä hengailussa sekä myös Compact Recordsissa hengailussa oli se hyöty, että niin monet levyn kannet jäivät mieleen. Ja niiden avulla vielä tänäkin päivänä tunnistaa omia suosikkejaan hyvin iisisti. Toisen kerran sitten Alpet tuli elämään... Itse asiassa se on löytynyt varmaan tämänkin kanavan videoista, kun hommattiin Klaas Uussonilta joku sellainen halpa, pieni LP-soitin, ja sitä kautta sitten ruvettiin sille etsimään ja kuunneltavaksi. Ne oli kivoja aikoja, lapsettomia aikoja. Oli aikaa kierre kirpputoreja ja etsiä halpoja vinyylejä, mutta ei se pitkäksi aikaa silloin hurmannut, kun se vaihe oli. cd piti kuitenkin pintansa ja niitä kuunneltiin enemmän. Joten kun muutettiin tähän nykyiseen asentoon, niin kaupattiin se vinylisoitin pois, tai, tai kiertyspisteelle, ja sitten myös asia, joka nytten harmittaa, laitoin vaan jakoon ilmaiseksi ne vinylit, mitä mulla oli siinä vaiheessa. Sinne meni muutamat hivat, kivat soundtrackit, sinne meni Tom Pedionta Heartbreakersia ja sellaista, mutta... No, ei tiennyt, että uusi vaihe tulee. Vaimo tosiaan on se, joka meidät takaisin halusi meidän perheeseen, koska jälleen kerran halusi kokea, että meidän lapset kokee sen, että, että niin tuntuu katsoa isoa levyä pitää sitä käsissä, kun kuuntelee musiikkia. Ja luonnollisesti mä tykkään tästä ideasta aivan kamalasti. Tämä myös teki sen, että niin mä vihdoin tein sen ratkaisun, että mä myin mun kellarissa monta vuotta maanet CD-levyt pois. Ja ajattelin, että niin jos niistä jotain rahaa tulee, niin hommaan sitten niillä rahoilla jotain vinyyliaiheista, koska sellainen soitin se nyt meillä perheessä taas pitkästä aikaa on, joten raudasin sellainen parisataa CD-levyä tuohon Hakaniemen levykoppa x ja saatuani sitten sen vaihtoarvon niistä, niin tämähän on muuttunut vallan äh, vinyyli tämä meidän perheen äh, musiikin kuuntelu. Toki, Joitain vinyylejä mulla hyllyssä on ollut jo ennen kuin oli edes soitinta. Mä olin ostanut muun muassa Tapio Rautavaaran yölinjalla lp vaan sen kansitaiteen takia. Mun mielestä tämä mustavalkoinen synkkä kenties jonnekin mielestä jopa vähän masentava kansi, on jäänyt mun mieleen erittäin vahvana LP-kantena. Joskus oli jotain isoja äänestyksiä, että mikä on komein suomalainen vinyyli kansi, ja mä äänestin yölinjalla Tapio Rautavaaran levyä, koska tämä on mun mielestä, siis okei, mä rakastan Tapio Rautavaaraa, ja tässä kannessa vaan kiteytyy sen komean miehen kasvot. Tämä isossa koossa oleva LP on jotenkin vaan niin upea, että mä ostin tämän levyn ennen kuin mulla oli jälleen kerran vinyylisoiti, ja se oli mulla kehyksissä. Kehyksistötä mä en koskaan saanut kuitenkaan laitettua hyvin monta vuotta, mutta nyt mä oon saanut sitä kuunnella ihan LP-levyn kautta ja se on ollut hieno asia. Ja toinen juttu, mikä on hirveän harvinaisempaa settiä, on että niin mulla löytyy podcasteja LP-muodossa. Eli mun lempipodcasti Tell Em Steve Dave on julkaissut kaksi podcastia vinyylinä. Tämä ensimmäinenkin on, tässä on jo monta vuotta ollut äh, mun hyllyssä ja tästä tuli totta kai äh, myös audiokoodi, mutta vasta nyt viime aikoina mä olen saanut äh, kuunnella tätä myös ihan niin kuin se on suunniteltu kuunneltavaksi. Siinä on ensimmäinen Telem Steve Dave podcastin vinyyli sekä toinen äh, Telem Steve Dave vinyylikastin. Tämä on aivan upea kaksilevyinen julkaisu, jossa on yksi komeimmista rokkikuvista mitä voi olla sisäkannessa, vaikka ei olekaan kyse rokkipändistä. Okei. Kun, me oltiin, kun vaimo oli tilannut vinylisoittimen, niin no mä oon silleen, totta kai, meillähän on mulla on vanhemmilla vinyylejä jossain siellä kellarissa, että mennään raidaan ne, ja sieltä saatiin vinyyleitä kannattua kotiin. Osa niistä oli ihan hyvää kamaa, osa niistä oli vähän unohdettavampaa kamaa, osa niistä tulee menee ihan kierrätykseen suoraan, koska tolliset 70-luvun cover musiikki LP, jotka, jossa esittää jotkut tuntemattomat ajan hittejä, eivät ole minkään arvoisia, eikä anna minkäänlaista iloa minnekään. Mutta käydään myöhemmin, vaikka toisella videolla ne isän vanhat LP, läpi, että, että, niin nekin tulee esiteltyä. Mutta itselleni varsinaiset ensimmäiset lp joita tota, mä halusin, ne painottu kotimaiseen tuotantoon. Ja mä kävin sitten tässä Hakaniemessä, täällä on lukuisia vinylipaikkoja. Ja tota, mä ajattelin, että niin jotain Kotimaista mä haluan, jotain sellaista, kuin mä muistan mun lapsuudesta, mä haluan levy lautaselle, joten hyvin nopeeseen tahtiin, kun mä löysin ensin kirpputorilta, jolla seitsemällä eurolla elämä janottaa Lapilahden linnut LP, niin mun piti saada kaikki muutkin Lapilahden lintujen lp kokoelmiin, joten sitten löytyi myös jepp Löytyi sitten myöhemmin ihan levykaupasta, näin näkään Black and Whiteista, 12 eurolla gör vihreä gorillaa, lauluja nuppilasta Ö, sekä luonnollisesti tähdet kertovat ja albumi Vielä olisi hakusessa ei ei oikotietä onneen kokoelma. ja sen jälkeen mun mielestä mulla on kaikki Lapidalle lintujen koska mä en ole ihan varma, että onko köyhän taivas levyä koskaan julkaistu edes vinyyli muodossa. Mutta just niin Tapio Rautavara tuli jo mainittua, niin mulle tosiaan niinku vinyyli kun kuulee, että neula laskeutuu Vinyylille, niin mä odotan sen soittaa mulle jotain vanhaa iskelmää. Ja kuten sanoin äsken, mä rakastan Tapio Rautavaaraa, joten musta tuntuu, että mä en koskaan lakkaa ostamasta Tapio rautavaara Vinyylejä, jos mä näen sellaisia kaupassa. Joten näitäkin löytyy onneksi aika halvalla. Muun muassa nämä tällaiset, kun Tapio Rautavaara oli kuollut, niin julkaistiin Reissomiehen taival tupla LP. Ja tää löytyy Vitosella jostain kirpparilta, kuin myös jatkoosa jatko-osa Reissumiehen 2 löytyi kirpparilta samaan hintaan. Ja sitten sen jälkeen olen bongannut Fidasta, kirjoituskeskuksesta, lisää muitakin Tapio Rautavaara LP-levyjä, jotka ilolla ostan aina mun kokoelmiin, koska okei, okay, vaikka ne sisältää monia samoja kappaleita kuin nämä kaikki muutkin, niin siellä on aina joukossa joku yksi biisi, jota ei ole ollut muilla levyillä, joten Tapion rautavara tulee olla semmoinen pitkä aikainen keräilykohde, kun mietitään vinylin ostamista. Niin mistä? Mistä mä sitten näitä hankin? No mä mainitsin tuossa jo, että ne päin, Hakaniemessä päin kun ollaan, niin täällä on monia vinyylipaikkoja. Tässä ihan mun kotinurkalla löytyy tosiaan se levykauppa X, sitten löytyy Hippie Shake Records, löytyy Black and White, ja löytyy Stupido Shop, ja sitten vielä kun mennään pitkään sillä Toiselle puolelle löytyy vielä Music Hunteria, jossa en ole itse vielä käynyt kertaakaan, mutta tarkoitus olisi sielläkin käydä vähän raidaamassa heidän vinyylilaarejaan. Totta kai, halvalla sä voit saada vinyylejä, jos sä käyt kirppiksillä kattelemassa. Ja se on varmasti aika tehokas ratkaisu, jos haluaa kartuttaa kokoelmaa. Sen lisäksi, kyllä tulee aina kierrettyä myös fidat sekä kierrätyskeskukset, joissa voi lehdä joitain löytyjä joskus. Valitettavasti fida ainakin täällä äh, kurvissa päin on nytten ymmärtänyt LP-levyjen arvon, joten yhtäkkiä katkesi tämä kahden euron kori. Ja mä tosiaan niin kun kävin siellä viime viikonloppuna, Ja menin sitten kassalle, että niin löysin viisi levyä, mä asioin, että no onpas hyviä löytyä parin euron hintaa, mutta ei, ne oli yhtäkkiä ruvennut katsomaan levyjä hintoja ja sieltä tuli 10 euroa ja siitä ylöspäin niiden levyjen hinnoiksi, joten vinyylikeräily rupeaa siinäkin nostamaan näköjään päätään, että jopa Fidat ottavat huomioon, että näitähän menee kuin ö, Simo Hillo niin sanotusti. Mutta siitä huolimatta sieltäkin voi tehdä joitain löytyä ihan hyvään hintaan, mutta luonnollisesti 10 euroa on paljon enemmän kuin se pari euroa, mihin olet varautunut maksamaan. Etenkin uudet levyt totta kai maksaa aika paljon rahaa. Tuossa on niin kuin takana mulla nyt on Levy and The Leavingsin perjantai 14. päivä, joka on levykauppa Xn omaa uudelleen tuotantoa. Ja sen hinta taisi olla jotain 35 euroa. Ja se on toki aika paljon se hinta, en mä sitä sano. Mutta tässä keräilyvaiheessa, kun kuitenkin vasta pari kuukautta on altas kerran, niin se tuntuu vaan sellaiselta kyllä mä pystyn tämän ostamaan. Mä en ole vielä niin laatutietoinen. Mä en vielä luota säkään, että mä löydän kirpputolella tämän alku, alkuperäisen julkaisun. Uh, tai sitten just Pink Floyd in the Wall. Tupla LP, joka oli ehdottomasti mun listalla, kun mä mietin, mitä vinyylejä mä haluan mun hyllyöni. Ja sitä onkin sitten soittu ilolla tässä. Sekin maksoi kyllä jotain 35 euroa, koska se on uusita painos, ja no sen ansiosta se kuulostaa myös helvetin hyvältä. Meidän vinyylisoitinkaan ei ole mitään kalleinta, eikä monen mielestä edes parasta, mutta tää on tää Sonin parin sadan euron Arvoinen soitin, joka palvelee meidän tarkoitusta aivan hyvin. Se on liitettynä vaan meidän marshall kaiuttimeen ja mun korville se on täysin riittävää ääntä. Mä saan siitä sen vinyylifiiliksen aivan hyvin ja mä saan näistä uudemmista vinyylistä myös paljon irti. Mä just niin tässä kuuntelin tänä aamuna taas The Wallia ja mä sanoin, että kyllä, kyllä tämä kuulostaa hyvältä mun korviin, niin että ähm, saan tästä oikein tämän hyvän fiiliksen. Mutta se on sitten toinen juttu. Jos haluaisit alkaa hifistelemään, niin se on sitten vielä isompi menoerä, mutta tässä vaiheessa kun on tyytyväinen. Ja tällaiseen minimaalistiseen kokoonpanoon, niin kaikki on vielä paljon helpompaa. Mä olen luonne ja mä tiedostan sen. Ja mä aina kaipaan mun elämää jotain sellaista, että mä keräilen jotain. Ja tällä hetkellä tämä vinyliharrastus täyttää sen aukon enemmän kuin hyvin. Mutta sen mä sanon tästä positiivisemmaksi puoleksi sen, että mä en musiikkia ole osannut kuunnella enää kunnolla moneen, moneen vuoteen musiikkipalvelu on toki kätevää. Kyllä mä sen myönnän. Se on kiva, että sieltä löytyy melkein kaikki, mitä haluaa kuunnella, ja tosi kätevässä muodossa. Mutta samalla sen, sen, myös ottaa niin itsestään selvyytenä, että sen musiikin kuuntelu voi jäädä kakkossijalle. Se vaan menee tausta meluksi, koska sä laitat vaan jotain soimaan nopeasti sieltä, koska se on niin kätevää. Mä oon itse iloinen siitä, että, että niin vinyylien myötä mä olen osannut alkaa kuuntelemaan musiikkia taas pitkästä aikaa vähän enemmän ja paremmin. Mä en paasaa sitä, että vinyyli on kuningasmuoto ja kaikkien pitäisi kuunnella sitä, mutta niin mulle itselle se on Helvetin kiva formaatti, jonka avulla mä pystyn, pystyn pitkästä aikaa nauttimaan musiikista, sillä tavalla varmaan, miten se on suunniteltu kuunneltavaksi. Mä myös tykkään siitä hirveästi, että niin, koska mä olen se keräilijäluonne, luonne, niin mä tykkään, että mä olen antanut itselle niin sanotun vinyyliperjantai luvan. Eli joka perjantai lounastauolla mä lähden käymään koluamaan tuosta Hakaniemestä muutamat levykaupat ja etsimässä itselleni jonkun perjantai vinyli jota sitten pystyy kuuntelemaan sinä iltana ja viikonloppuna aktiivisemmin. Ja se on vaan pieni kiva harrastusaskel itselle ja se on kiva tunne, kun löytää jonkun kivan helmen, joka ilahduttaa sua. Muun muassa toi Abba-levy tässä takana. Se oli odottamaton löytö viime perjantaina. Mä en mennyt ostamaan sitä, mutta ähm, mä löysin sen käytettynä viidellä eurolla. Ja sisältää just ne kaikki Abba-biisit, mistä mä dikkaan ihan hirveästi. Ja vaimo ja tytärkin ihmetteli, minkä takia iskä on niin hyvällä tuulella. Mä tanssahtelin täällä ja hyppelin iloisena ja lauloin Abbaa ää, perjantaina. Ja se oli 5 euroa arvoinen hetki ehdottomasti. Sain kuulla musiikkia, josta mä tykkään ja se sai mut hyvälle mielelle. Ja, ja, ja lapsikin sitten sai kuulla ää, Abbaa. Ja, ja ilahtui niistä kappaleista sen verran, että halusin sinne sitten Just Dance-videopelin tahdissa myöskin. Joten tätä minä niin toivon tosi paljon myös, että niin mun lapset saisivat tästä enemmän irti, saisi musiikista enemmän irti tämän vinylin kautta. Et, että niin, ne kuitenkin näkee sen, että miten vinyliä käsitellään, miten se laitetaan soimaan, se on jotain konkreettista, se on jotain, niin kuin, mitä joutuu tekemään varovaisesti. Ja, ja, sitä kautta niin sitten ehkä osaa myös olla silleen, että niin, ääh, iska laittaa taas tapion rautavaaraa tai uu, laita se biisi, mikä on se kiva biisi. Ja ne osaa silleen niin valmistautua siihen koitokseen, mikä on edessä. Ja mä nautin tästä tällä hetkellä tosi paljon. Mä nautin tästä tällä hetkellä ehkä liikaa. Ja toivottavasti tämä, tämä fiilis kantaa, mutta että niin järkiä tässä pitää pitää mukana, koska tämä on loputon loputon viidakko, tai vinyyliviidakko, mihin voi uppoutua. Mutta näin. Tässä paasausta vinyyliä ensimmäiseen osaan tarpeeksi. Ensi kerralla tarkastellaan vähän enemmän ö, tota vinyylikokoelmaa ja katsotaan vähän levyjä ja mitä ajatuksia ne herättää. Minä rakastan teitä. Laitetaan neulaa vinyyliin yhdessä.